Oli se nätti, kun se hyppäsi. Joo, se oli aurinkopaikka. Joo, voi mahtavan näköinen. Mä otan tän tyhjentästä tieltä pois. Katso. Oli. Nyt mennään. Se on tässä sotkussa. Joo. Joutuu kahdella vavalla ottaa. Joo. Siellä on lohi kiinni ja sotkenut 2 vappaa toisiinsa. Joutuu kahdella vavalla väsyttämään. Vedääkö tulee tuohon lähelle, mä vedän siiman poikki tästä. Joo. Katsotaan vaan, kun se lähtee viemään, niin antaa täältä löysää katsotaan. Otapa Esa löysiä pois. Kuppaa vaan. Tää on vapaa ihan. Ei oo vielä hirveitä menohaluja esittänyt. Mä oon tohon Yllättävän rauhallisesti kyllä tulee. Vaarallisen rauhallisesti tuohon lähelle. tulee. Se voi sitten veneen lähellä ottaa sitten temput tehdä niin sanotusti. Oliko Petri 2 koukulla? Yhdellä. Tää on varmaan se yhdellä. Saat on painon pois. Otan niin paljon että siimaa pois kun mä saan tästä ja mä vedän pois. Nyt lähtee sivulle. Näyttää tulemaan tähän puolelle niin haavittaa. Mä pistän tän siiman poikki. Joo. Kohta lähettää. Oi. Hyvä, hyvä. Vedä vaan. Nyt mennään! Nyt lähti jyrää. Mä arvasin tuo, kun se tuli niin kesysti. Oma kautta, se on hyvä kokoinen, kun 8 kala, 9 kala. Mä arvasin, että se lähtee nimittäin. Ei se pahasti oo sotkussa siihen. Ei. Uusi kuparilevy, mikä Petri toi veneeseen, niin Hyvin toimi. kuparit paikalla. Joo, nyt on kuparit testissä. Oliko Petri minkä värinen huppu? Siinä oli se uusi monivärihuppu, violetti, vihreä, kulta, mahanen. Nyt näyttää hyvältä toi väri. Joo, nyt on niinku vähän mies käskyttää. Katsotaan kuka käskyttää loppupeleissä. Kuka käskyttää ketään? Eikö me lähdetä rantaan sen? Niin, kyllähän tuo. Kyllähän tältä jouttaa. Saadaan tuo yksi murkula tuolta. Okei. No niin, nyt ruvette olemaan haavi etäisyydellä. Nyt saa vaan Sanokko Petri, jos se lähtee veneen alle? Joo. Nyt rauhallisesti, ei nopeita liikkeitä. Noin. Vedä vaan. No niin, nyt tulee.
Vedä vaan. Joo. Vedä vaan. Wow! Se on 10 kala muuten. Just pyörähti vanteella. Nyt on jännitystä. Tää on vetouistolla parhaimmillaan kyllä. Usko. Ei oo koskaan käynyt noin. Ja taas kävi. Huhhuh, se Ei on. muuten pitkälle taas. Joo, aika kauan. Joo. Älä päästä siimaa löytää. Joo. Joo. Semmoisia rauhallisia tasaisia liikkeitä, niin semmoisia pehmeitä ja mut päättäväisiä. Joo, 10 kala on nimittäin. Koukku jäädä tohon kiinni tuohon. Niin, se olisi ollut siinä. Se oli todella lähellä, mutta tällä kertaa oli tuuri. No niin, jokohan se nyt ruppasi olemaan vähän kypsä. Vedä vaan pintaan. Ja nyt on vähän just niinku pumppataan. Just vappaa alas sille just. Hyvä. Just ja nyt vaan. Nyt vaan. Ja taas uusi pumppausliike. Hyvä. Noin. Ja nyt vaan. Siinä. Hyvä. Vittu. Tähän varmaan elukkaa saatana. Tää ei antaudu. Oi joo. Pitäisikö ottaa takapuolelta? Ei, kyllä se keulasta. En mä vittu takakautta mä Ei, niin. On vähän jännitys. Nyt mulla tärissä kädet kuvaa tässä. Ei tämmöstä on kyllä ikinä vielä ollut ja ei ois havakseen sotkeutunut. Kolmatta kertaa se ei anna. Ei, ja nyt on viimeinen kerta. Nyt kalakyytti ja nimilehte. Huhhuh. Komia lohi on kyllä. Komia on kyllä lohi. No niin, sieltä Kala. Video. Nyt se tulee. Nyt on kesy. Joo. Nyt vaan varovasti. Noin pehmeitä liikkeitä. Lähemmäs tänne pitää saada. Joo. Lähemmäs pitää saada. No niin, nyt vaan pumppu. Lähemmäs pitää saada. Vielä lähtee. No, rauhassa vaan. Pehmeitä liikkeitä. No Esa, Onks siis? mitkä fiilikset? Tää kalasta. Nostaa vaan enempää vapaa pystyy. Oi, sille pehmeästi vaan. Hyvä kyydit antaa. Antaa. On tosi pirteä kala. Ja nyt jos Esa tolle, niin otat jos sille pumppaamalla pehmeästi, että sä saat tavallaan sillä vipun varrella veettyä kalan niinku Markuksen lähelle. Vähän kaukaa mä en saa sitä haavia. Mun pitää saada sitä tästä. Noin, niin silleen just niinku, että just pehmeästi vaan noin. Ja vappaa vaan varovasti ylös, just silleen. Otat vaan. No, hyvä. Hyvä tulla. Nyt kala kyyttiin. No uskon. Pitkällä on vielä. Vedä vaan ylös, menee pois. Oi, nyt löyset pois just. Noin, vappaa alas samalla kun kello. Vedä ylös vaan. Noin. Hyvä. Vittu menee aluksi. Ei, se on ihan lappeeltaan jo. Nyt pitää saada se lähemmäs. Noniin, nyt. Noin! Olihan se siellä. Se on kaula. Jumakaula. Se on 10. Se on Oho. Oho, noin. Vittu! Ihan niinku käänny jollakin tärissä tää kamera. Mahtavaa ja hieno. Ai vitsi, tosi hieno nousukala. Oh. Suomut. Ihan teräskylki, joo. Wow! Ei meidän mihinkään Ahvenanmaalle tarvitse lähteä. Niin.